Mä laitan Timo tosta noita kunnonvalvonta-opetuksia valmiiksi sitten. Joo, mä tuun kans kohta. Joo, niin nähdään. Koneasennuksen ja kunnossapidon ammattitutkinnon perusteet ovat päivittyneet. Tutkinnon perusteet on muuttuneet sen takia, että sillä päästään paremmin työelämälähtökohtaisesti toteuttamaan opiskelua. Siirrellään vähän näitä. Saadaan tilaa vähän pöydälle. Noin. Yksi suurin muutos tutkinnon perusteessa on pakollinen tutkinnon osa mekaaninen kunnossapito. Mainintana on enää siellä, että mitä vaaditaan siihen tutkinnon osaan, on, että tekee kunnossapitotöitä. Enää ei määritellä sen tarkemmin, että niin kuin vanhassa oli, että laakerointia, tehonsiirtoa tai voitelua, vaan yritys voi itse määritellä, mikä on heidän osaltaan se tärkein työtehtävä siihen tutkinnon osaan. Suurimpia muutoksia tutkinnon perusteessa on ehdottomasti hydrauliikkajärjestelmät ja pneumatiikkajärjestelmien tutkinnon erottaminen. Aikaisemmin ne olivat yhdessä, joka oli aivan liian vaativa toteuttaa, koska oli mahdollista, että työpaikalla ei esimerkiksi ollut pneumatiikkatöitä, mutta kuitenkin piti tutkinnon perusteiden mukaisesti sitä opiskella, joka ei ole silloin työelämälähtökohtaista. Nyt kun nämä on eriytetty toisistaan, niin pystyy paremmin valitsemaan sen oikean tutkinnon osa, joko hydrauliikan tai pneumatiikan, kumpaa on enemmän työpaikalla ja keskittyy siihen ja saada siitä lisäkoulutusta. Timo, tuus vähän kattoo. Meinaat sä käyttää noita kaikkia mittalaitteita? No ainakin osa olisi tarkoitus käyttää. Okay. Eli tuossa nyt olisi lämpökamerat ja sitten mä ajattelin, että tämä hyvä reini on kuitenkin stroboskooppiakin käyttää, että voisi vähän katsoa, että miltä tämä homma nyt sitten näyttää. Ja onko tässä joku käynnistyskikka? Tuosta vaan mut riittävän pitkä. Joo, mennään sillä. No mä käyn hakemaan mittauspöytäkirjaa. Joo, selvä, niin joo. Mä jatkan täällä tätä valmistelua. Aivan uutena tutkinnon osana on tullut koneasennustöiden tekeminen ja kehittäminen, joka enemmän ehkä menee sitten sille puolelle, että kun tehdään linjoilla enemmän sarjatyötä, niin sinne sisältyy sitten tämä tutkinnon osa. Ehkä yhtenä vielä voi sanoa sen, että pienosjännite ja automaatioasennus tutkinnon osa on nyt yhdistynyt takaisin yhteen, eli se tutkinnon osa ei ole enää erikseen. Timo, se on muuten hei sellainen homma, että tuo työpaikoilla, kun näitä kunnonvalvonnan näyttöjä annetaan, missä käytetään tämmöistä lämpökameraa, niin siellä on aika isot erot niissä työpaikoissa, että minkälaisia kameroita löytyy. Tämä on ihan hyvä koulutus siinä mielessäkin tässä näin, että pääsee vähän erilaisilla lämpökameroilla opiskelijat sitten harjoittelemaan. Eli sun pitäisi nyt sitten ottaa sinne tarvittavat mittavälineet niihin mittauksiin, niin saadaan siitä sitten sen tutkinnon perusteiden mukainen näyttö, että se täyttää ne tarvittavat kriteerit. Okei, selvä homma. Koko tutkinnon hyötyjä on yritykselle ja varsinkin opiskelijalle se, että saa monipuolisesti tietoa ja taitoja oppii kunnossapitotöihin. Ja aina täytyy muistaa se, että oma motivaatio opiskelijalla auttaa entistä enemmän oppimaan näitä asioita. Ja me taitotalossa pyritään siihen, että sinä pystyt parhaiten toteuttamaan siellä työpaikallasi opittuja asioita. Kaikki valmista kunnonvalvonnan koulutusta varten.